Böö. Nyt ollaan menossa jännittävän maailmanennätyksen äärelle tuonne Vermon raviradalle. Ja nyt me ollaan saatu rouva Lohikäärmeen kanssa. Rouva Lohikäärme on tuolla takapenkin, sano moi. Moi. Me ollaan saatu päästy Valtterin kyytiin, koska mun mielestä Valtterilla on Suomen siistein Tesla. Model X Plaidia. Tää on vielä tällä teipattu tällaisella. Mikä tää oli tää teippi? Monen Black Damascus PPF kiveniskukalo. Mut toi teippi on vähän niinku sellaista 1000 kertaa tauttuu terästä sen näköistä, että se on sellaista päällekkäistä. Joo, se niinku tää kyseinen teippi jäljittelee sitä Damaskusterästä. Joo. Tällaiseen Tesla-valosouhun, niin mikä olisi hienompi auto tulla sisään Tesla-valosouhun kuin tämä? Eli näyttävä sisääntulo. Se oli nyt ajatuksena. Joo. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi kautta Keski-Suomi. Moi! Moi! Pidetään ikkuna auki. Seuraavalla pysähdyspisteellä kerrotaan, mitä tapahtuu. Tervetuloa kaikille! Kiitos! Avatkaa tota ikkunoita molemmin puolin, niin tota kuulette sitten tuolla nurkassa tarkemmat ajo-ohjeet ja näin edespäin. Niin siitä vaan muitten perässä. Eli ohjataan tuolla tolpalla suoraan oikeaan linjaan, niin ei tarvitse pakitella sitä. Tämä on nimittäin millin tarkkaa homma. Tää on tarkkaa hommaa. Erinomaisen tarkkaa. Tervetuloa. Kiitos. Meitä on 3. Ja nyt tulee yksi lisää. Joo. Sitten vielä tahra muistiksi tilaisuudessa totta kai. No niin, autoille omistajille tietenkin. Jees. Enemmän voi tulla autoa tänne. Otetaan tonne, mihinkä he näyttää, niin sinne. Tarvitaan tänne paha ajattajaa, ei tää muuten toimi. Morjes, Jani. Terve! Mä vähän kyselen sulta, mutta mä koitan olla häiritsemättä sun työtä, mutta onko tässä niinku joku kuviosysteemi? Joo, meillä on sellainen projekti tässä, kun tää parkkipaikalle ei normaalisti ruutujen puitteissa mahdu tällaista ajoneuvomäärää, mikä tänne on nyt tänä iltana meillä tarkoitus pakata. Ja jotta tää saadaan tää valoshow näyttää hyvältä, niin ollaan pyritty minimoimaan noin välit tiukaksi. Ja siitä syystä yritetään pakkaa nämä sillä lailla, että näihin jää 1,5 metrin väli ja 2 auton välein jätetään sitten 4,5 metrin turvakäytävä, jotta saadaan tää parkkialue myös purettua. Elikkä tonne vasemmalle, missä näytetään taskulamppua. Kyllä. Monta tähän pitäisi mahtua? Pieni hetki ja tonne. Tervetuloa. Meillä on tervetuloa tonne, mihinkä seuraava näyttää. Niin sinne ajolinjalle. Terve. Morjes. Tonne, mihinkä seuraava näyttää, niin sinne vasemmalle puolelle valkoisen Y. Tervetuloa. Tulo ilmoittautunut. Käsittääkseni yli 600 reilusti oli ilmoittautuneita. Ja tai vahvistaneet ilmoittautumisen. Eli merkittävä määrä tähän tänä iltana tulee osallistujia. Ja hieno uniikki valossa. Missä vaiheessa ne tikut sitten jaetaan? No ne jaetaan heti, kun tää on saatu tää ajoneuvomassa tänne paikotukseen. Okay. Ja käytännössä siinä noin tuntia ennen sitä tapahtuman H-hetkiä sitten pitäisi olla tikut. Tikut kaikilla ja sitten sen jälkeen tämä liikenteenohjaustiimi ja kaikki me siirrytään sitten tukemaan siinä tikkujen kanssa, koska on mahdollista, että osa ainakin tästä, ketä tänään on tänne saapunut meille vieraaksi tai osallistumaan tähän, niin ei ole välttämättä käyttänyt aikaisemmin tällaista kustomoitua valossa. Eli täällä on niinku ATK-tukea tarjolla. Kyllä. Tietokoneisiin tarvitaan ATK-tukea. No ei mitään, koeta pysyä lämpimänä. Toivottavasti on pitkät kalsarit ja välihoust ja villahoust. Kyllä on joo, pitänyt laittaa oikein vähän niin kuin talvivaatetta päälle. Että tässä saattaa kylmä hiipiä, kun tässä 8 tuntia ollaan tänään ulkona. Joo. No niin, nyt me ollaan täällä Teslan teltalla ja täällä on hirveä kuhina käynnissä. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Joo, eli meillä on nyt
Kuajo tapahtuma, eli me ollaan laittu tämmönen teltta pystyyn ja sitten tota, meillä tulee noita uusia Model 3 ja kaikkea eri meidän malleja, niin pidetään siellä lyhyitä pieniä koeajoja tässä. Joo. Sen lisäksi meillä on mobiilihuolto on paikalla täällä, ne on autoja tässä rivissä, niin tota, me ollaan etukäteen puukattu niin kuin huoltoja, eli näitä raitisilmasuodattimien vaihtoja ja sitten tota, pyyhkeensulkavaihtoja. No tämähän on näppärää, kun tässä samalla joo. Saa nyt sit huoltoa. Et meillä oli niin kuin 40 oli niin kuin tämmöistä etukäteisvarausta jo. Joo. Ja sitten me ollaan lisää tässä koko ajan puukattu. Eli tässä ihmiset voi vieläkin varata? Joo, kyllä. No, kyllä. Joo. Okay. Eli me 7 saakka saadaan tehdä näitä hommia ja sitten kaikki rupeaa valmistautumaan tuota, tähän valossa. Joo. Siellä on niinku suodattimia iso. Joo, meillä on tässä näin ja tosiaan niin paljon on porukkaa tuolla välissä pyörimässä. Eli meillä on semmoinen tyyli täällä, että 7 asti, jos laittaa hätävilkut päälle, me tiedetään, että haluaa huolta, niin me mennään aina paikalle. Joo. Ja sen jälkeen on sovittu niin, että 7 jälkeen, jos laittaa hätävilkut päälle, niin sitten on haasteita tämän valoshown käynnistyksessä. Okay. Ja sitten joko meiltä tai järjestäjän puolesta mennään auttaa sitten paikalle. Mitäs tää Rangerin autos muuten on, kun tässä on nyt hyvä tilaisuus vähän tutustua? Niin. Joo, no tässä on nyt vähän otettu työkaluja, eli Rangerit on tuolla autojen välissä menemässä, mutta tässä on niin kuin yksi malli Model S, mitä meillä on, eli meillä on tämmöiset työkalupöydät, jotka tulee täältä ulos, ja ne saadaan työnnettyä sitten tonne sisälle, ja meillä on ollut tää auto täynnä varaosia, mitkä on nyt tässä ulkopuolella, eli suodattimia, pyyhkeensulkia, ja sitten jos täältä kyljestä katsoo esimerkiksi, niin meillä on täällä tämmönen tota, vähän niin kuin pakettiautomainen, tämmöinen väliseinä, ettei tavarat tuu jarrutuksessa sitten syliin. Joo. Ja sen lisäksi meillä on tota, näille meidän työkaluille esimerkiksi, niin meillä on täällä ihan latauspisteitä, eli meidän niin kuin tota, siis saatteko te virtaa ulos tästä autosta? Kyllä, siis niin kuin meidän työkaluille joo. Eli me lataillaan tota, meidän omat työkaluja, akut sun muut, kaikki täällä. Voiko tuollaisen saada muihinkin Tesloihin? Se on vain oma käyttö. Joo, ja sitten meillä on tosiaan, tota, joissain maissa on niinku ihan inverterit käytössä, mutta joo, me käytetään niin, vaan se näin. Se 12 voltin kyllä, kautta. Kyllä. Onko tämä rekisteröity pakettiauto? Tästä kyseisestä yksilöstä mä en tiedä, mutta en mä usko. Tiedän, ei, en mä usko. Et se on, mutta esimerkiksi tuossa edessä oleva auto on muuten samanlainen tämmöinen Model S, mutta hän ei käytä tätä laatikostoa, koska tämä on periaatteessa todella kätevä, mutta se vie myöskin paljon tilaa. Joo. Että hän on Jyväskylästä, niin hän tekee pitkiä kiertoja sitten, niin hän haluaa enemmänkin niin kuin varaosia enemmän mukaan. Joo, ja kyllä. Sitten mobiileille kuuluu, tässä on osa, mutta niitä on paljon täällä alla, on sellaisia työkalulaukkuja, joo, mitkä he vaan nostaa, niin silloin työkalut järjestyksessä aina. Joo. No, sä oot tullut tänne näin valosouhun. Kyllä vain, kaikkien muiden mukaan. Mitä veikkaat, montako tulee? 777, kolminkertaisesti lyödä. Okei, okay. Kolminkertainen ennustus. Kyllä. Pöö! Mitäs miehi täällä on? Kirkkonummelta. Kirkkonummelta. Meinaatteko te tehdä maailmanennätyksen tänään? Totta kai. Ootteko te kauan jonottanut tänne? 10-15 minuuttia on mennyt. Joo. Tää menee vähän hitaasti, mutta kyllä se näyttää menevän kuitenkin. No me liikutan. Sähköt joo. Riittää. Joo. Moi. Täällä on oikein tällainen jonotuslenkki tehty. Pakko tehdä, ei muuten mahu. Paljon, ootko laskenut montaan tullut jo? Ei mitään hajua. Veikkaisin, että noin 300. Saattaa okay olla ehkä enemmänkin jo. Onkohan tuo jono tuonne kehälle asti jo? Espoon superi on kuulemma täynnä edelleen, eli siellä on jengiä vielä tulossa. No niin, hyvä. Moikka. Oikeanpuolimmaisesti ikkunan kannattaa pikkasen raottaa. Kuulette tuolla tarkemmin ajo-ohjeita, että mihin jätätte auton. Ja jättäkää kans etummaiseen autoon pieni väli, niin tota, on sit tilaa venkseltä noita autoja tuolla. Yes. Kiitti. Tänä oikee! Mennäänkö yhdessä? Tänä oikeelle! Vielä pitkään. Pieni hetki! Nyt kaikki vasen! Pieni hetki! Näin! Vielä ihan hitaasti. Renkaat suoraan taaksepäin. Ihan hitaasti. So now we have a maestro of the show here, Simon Pollock.
Hi guys. Can you tell us a little bit what is the show about? So, and what have you done for this show? Well, so this show that we're doing now is just a sideshow. So it's Star Wars. But the show tonight is actually going to be quite special. So I can't give too much away, but it's about 4.5 minutes worth of pretty epic music to some pretty cool lights as well. So I'm hoping everyone really enjoys it. And how many memory sticks you have prepared for the show? So currently it's 1,200. Okay. We're not going to use them all. Yeah. But I do find that it's always best to be prepared. We're hopefully anticipating 700 cars. Okay. If we can get 700 cars, that's going to be amazing. And you are giving the memory sticks 1 hour before the show. Yes, so we do that so that people don't walk off with them or swap pink for blue and blue for pink. And is there like a certain pattern for the cars that you have to have? Yes, yeah. So they're all, there's 66 shows within this one show, which it's going to be pretty blinding for everybody to see. It's really quite cool. And how many shows have you designed so far for Teslas? Oh, scheisse. 70 or more? 70? Yeah, 70 or 80 shows. So I've been pretty busy over the last couple of years. Okay, a lot of traveling. A lot of traveling. Okay. Well, we hope all the best for the show, of course. Oh, thank you very much. We want to have the record. We will have the record. Yeah, absolutely. No morjesta. Te olette lähtenyt ihan ison porukalla nyt. No ilman muuta. Tämmönen Sony, hieno meininki ja upeeta, että näitä järjestetään. Niin ja teillä on lyhyt matka. No juu, ei ole kyllä monta sataa metriä. Joudutteko jonottaa pitkään? Kyllä tossa jono oli, että varmaan vartti meni, mutta fiilistellään tässä koko ajan. Joo. Morjesta. Moro moro. Se on ne valkoinen Model Y hukassa, ootko nähnyt? Joo, siis mä näin, se oli tuon valo pylvään niin kuin siitä vähän tuonne vasemmalle. Siellä oli yksi. No. Okei, okay. Kiitti paljon. Sieltä se löytyy. Täällä on Jesse tullut tällaisen Monsteri Teslalla. Saatu valot kytkettyä vihdoin ja katsoo vähän Etelä-Suomen ihmeitä. No millainen se oli ajaa nyt tällaista pidempää matkaa? Aivan mainio. Nyt mulla on kitkarenkaat alla, ne ei ole ne monsterit. Niin ei ole enää monsterirenkaat, okei. Ne on Bridgestonein kitkat ja aivan pikkusen pienempi koko. Sen takia, että 19 Levanteelle ei oikein ollut just samaa. Mutta, joo. Mutta ei nyt sanota, että ulkonäkö kauheasti, todella hyvä oli ajaa, ei mitään. Millaista kulutusta oli? Jotain 2,80. Joo. Sitä luokkaa. No mut hei, saadaanko me nyt tällainen yksityinen valoshow näillä uusilla lisävaloilla? Kyllä, varmaan saadaan. Mä voisin tosta pikkusen vaan, niin tuota. Sininen, väriä vaihtava, oranssi, musta, valkoinen, punainen, haamaa, musta, punainen. No niin, nyt aletaan olla lähellä H-hetkeä täällä. Vissiin viimeiset autot joutuu nyt jäämään tänne. Ehkä. Koska kenttä alkaa olla jo ihan täynnä. Ensi vuonna sitten tai ensi kerralla niin pitää varmaan joku lentokenttä sitten Kirsin ja porukan hommata, että kaikki mahtuu. Mut ihan hyvä, ettei kukaan jäänyt tonne kehän varteen. Mut nyt alkaa sitten jännitys tiivistymään, että miten tää onnistuu. Tikut on nyt jaossa ja kohta sitten
päästään showtime. Sun työt on nyt tehty. Työt on tehty ja oli kyllä melkoinen savotta saada ne autot tänne mahdutettua tässä aikataulussa. Siellä ne nyt on. Valaso alkaa muutaman minuutin päästä, että tää oli tarkkaan aikataulutettua. Ja kuten näkyy, niin parkkialue on täynnä, eli me ollaan varmaan saavutettu tavoite. Tarkkaa lukumäärää ei vielä tiedä, mutta Joo, ja tiekin on tyhjä, ettei ole enää kehä kolmosella ketään. Se on hyvä tai ykkösellä. Se alkoi olemaan vähän jännittävää, että saadaanko me riittävällä nopeudella. Yksi auto vielä tänne pussin puolelle. Tänne, mutta tikut jaettu jo? Tikut on jaossa parhaillaan ja ihan kohta kytkeytyy autoihin, että valot sammuu muutama minuutin okei, päästä. Okei, sit mun täytyy lähteä tuonne kuvaamaan. Kiitos. Kiitos. Siis oli aivan huikea ja siis ehkä mulla päällimmäisenä paitsi nämä niin kuin hienot järjestöt ja valtava esityö, niin ihmisillä oli hirveän hieno henki. Eli vaikka tässä jouduttiin odottamaan ja piti vähän laittaa autoja jiiriin ja muuta, niin kaikki oli tosi hyvällä hengellä. Eli se kyllä kertoo jotain tästä Tesla-yhteisöstä. Sä olit siellä niin kuin sellainen sotamarsalkka, huusit siellä komentoja, että miten pitää pysäköidä. Ilmeisesti ei ole ihan niin kuin jengillä tuo pysäköintitaito ollut ihan paras mahdollista. Ei, kyllä se on ihan tunnettua, että, mutta ei, kyllä, niin kuin, tällaisessa tapahtumassa niin se pitää olla jämäkkänä ja ohjeistamassa ja katsoa niin kuin viimeisen päälle nää, että saadaan autot oikein, että se näyttääkin oikealta itse show. Koska on seuraava tapahtuma vai haluatko hetken nauttia tästä? No se on itse asiassa suunnitteilla jo. Elokuu 24 meni lupautuu, että 2000 Teslaa. Okay. Malmi on yksi vaihtoehto tai Hyvinkää. Joo. Mut hei, 687. No siirretään sitä karvapörrö viralliselle valvojalle. Kiitos. Kiitos. Virallinen lukema, Antti Rantanen. Vahvistan. Virallinen lukema on, kuten Kirsi sanoi, 687. Aivan kipeä määrä Tesloja Suomessa. 687! Hyvä Kirsi, hyvä tiimi, hyvä Suomi, hyvä Harri. Suomi! Bööö! Näihin kuvia tunnemme on kyllä hyvä lopettaa, koska maailmanennätys nyt sitten tuli. Pysykää kanavalla, käykää kommentoilla, tykätkää videosta ja tilatkaa, jos et ole vielä tilannut tätä sähkökanavaa. Ja me palataan seuraava video.
Pöi pöi!